Tulinpa nyt ihan pitkästä aikaa käymään täällä Pursilan hiiden kirnua katsomassa tässä. Mennään tänne vähän katsomaan tätä. Oho. Ja tämmöinen. Ei tosiaan viittisi ihan pudota tietenkään tonne. Joo. Ja tuossa on tosiaan myös tietoa tästä Pursialan hiidekirnusta, että se on syntynyt viimeisen jääkauden lopulla 9000 vuotta sitten jäärintaman peräytyessä kaakosta luoteeseen. Että on tääkin ihan mukava nähtävyys tämä tämmönen hiidekirnu. Ja tässä on myös tosiaan Pursialla näitä tehtaita tässä taustalla näkyy. Tää on tämmöstä vähän tehdasaluetta tämä Pursiala. Jaha, ja siellä näkyy vene menevän. Pitkä aika sitten tosiaan on, kun tuli joskus käyty täällä tätä hiidenkirnua katsomassa. Ja tällainen yleissilmäys tosiaan tästä. Ja luontokuvausta myös tästä. Onko tässä nyt muuten taitaapi Saimaa olla tässä? Kyllä. Oho! Joku hurvittelee vähän siinä näin. Jees. Mutta tässä vaiheessa ei kummempia, että raportti päättyy tähän.